No niin, hyvää joulua. Rakkaat ystävät, joulupukki tulee kyllä sinne päin pian. Kunhan saa tuon Kristopperin ensin talutettua. Niin, hyvää rauhallista joulua sinne päin. No niin, ja tervettä uutta vuotta. Täältä korvattomalta tunturilta. Kiitos, kiitos, kiitos. Saa soittaa joulupukille. No niin, haetaanpas Kristopperit vaan. Soittaa viulua. No Kristopper, mikä on vikka, mitä? No kun mä en oo päässyt soittaa joululauluja, kukkalauluja mä halusin soittaa. Kyllä sinä pääset pian. Oikein mukavia kukkolauluja. Oi ku kiva. Niin minä tulen lauleskelemaan kukkalauluja joulukukkoon. Kato, kun mulla on ihan uusi viulunkin. Niin. Oikein hieno, Kristopperi. No niin, keskitytään. Hyvää iltaa, minulla on sitten pieni esitysvuoro täällä. Oletteko kuulolla? Minä viulista soitan teille pienen esityksen. No niin, seuraava kappale. Valmista. Kiitoksia.